toista kairataan se. Maatu, maatu. Sitä. Et nyt saa... Ei saa... Vittu toi pumpaa hollo. Ristiaskel hyppy! Ai ku ihana taa! Ostakaa joku tolle se akkontti äkkiä. Mulla on jo pää! Se edet jakkos tänne, että mä meen tappaa sun siskosta. Mä tiiän missä se asuu. Mä tiiän minkä väriset kalsarit silloin. Nyt se on kyllä kommandona. Mitä? Alasti. Seidesin sisko on vielä 15 V. Ei, 5 V. Ei oo. Siihen lisää vielä toista 15. Plus 30. Tuntuu, että olisi yhtä kireä kuin 12-vuotias. Oh. Nyt väsyttää ihan perkuleesti. Jos sitä accounttia ei kohta näy, mä soitan Al-Qaidaan ja lähetän pommituksen plissun officereille ja tällaiselle kaikille pienelle. Sit mä aiheutan kolmannen maailmansodan ja luon Hitlerin uudestaan. Tommosta mä kopioin pientä. Siitä. Tällaista pientä, se on vasta alku. Jäävuoren huippu. Sitten eläinten hyväksi käyttämisestä tulee laillista. Yes. Kaikki saa käyttää volkumia hyväksi. Yes. Aina paranee. Kiitti. Powerille saa 24/7 haistattaa aina paskat ja potkii sitä. Tai on hyvä. Lisättävää. Ha ha ha.